No niin, eli liapulat on valmiita. Hei kaikille, Iida ja Emilia täällä. No, mikä tässä morjesta? Eli nyt on ruokamaistelun aika sitten, eli mun tekemiä lihapullia ja valkosipulia kermaperunoita, mitkä oli valmiita. Hyvä. Mm. Maistaa lihapullaa. Sitä kuumaa. Ei oo. No miltä maistuu? Hyvä. Kyllä. Tää on tarpeeksi kypsää. On. Juu. Juotavaa. Joo, niin juotavaa. Sulla on energiajuomaa ja minulla on siisin. Tippis. Tippis. Tosiaan syönyt joskus 12 maissa viimeksi, niin voi tulla pienet energiat päälle tästä setistä. Tämmöisen duraselle. No, eilen join energiajuoman, niin mitä siinä meni? Mä menin joskus 1:30 vai 2 nukkuun. No oho. Juu. Tuli vähän harjoiteltua räppäämistä. Odotan niin innolla sitä. Juu. On kyllä 10/10. Hyvä. Mitäs ei ollut pippuria liikaa? Ei ollut yhtään liikaa. Mä katsoin, että sitä ihan jäätävästi, mutta ei tässä ole oikeasti. Tosi herkullista. Mm. Oikein hyvää. Kyllä. Tykättekö tää katsoa, että itse laittaa ruokaa? Vai käytettekö te enemmän jotain eineksiä? Vai tykkääkö tykkäättekö käydä ravintoloissa? Joo. Mä kävin viimeksi tiistaina Napolissa. Poikaystävän kanssa vettiin. Mitä söit? Söin pekoni herkkusinipasta. Oi että! Mitäs poikaystävässä söi? Pizza. Teemu söi pizzaa siellä. Mä en muista mikä sen pizzan nimi oli. Se oli joku valmis pizza, mitä hän otti. Napoli on hyvä paikka. Pizzeria Napoli Tampereella on tosi hyvä paikka. Suosittelen. Erittäin lämpimästi. Mulla on ollut pari kaveriakin siellä toisessa. En tiedä, onko enää. Joo. Tää on ihan luksustuote. Luksusta tavallaan. joo, luksustuote. Mm. Mm. Sitten vähän räppeitä vielä tästä. Juu. Ne on kyllä ihan järkyttävän hyvä ja täyttäviä. Kyllä. Mm. Kiitos kaunis. Tämä on erittäin hyvä. Hyvä, että maistui. Juotavaa täällä. Nelosesta kymppiin paljon arvosana. 8. Oh yeah. Mä annan... Olisiko pitänyt sanoa 9 mieluummin? Mä en sano 9. Mä en ehkä sano 9 mieluummin. Mä en tiedä. Kyllä tää on 9 arvoinen. Juu. Ehdottomasti 9 niin arvoinen. Juu. Uhu. Oliko täyteen? Mm. Mäkin tulin täältä. Huhhuh. Mm. Sopiva määrä ruokaa oli mulla lautasella. Sama. Kyllä lihapullat on vaan itse tekemänä niin hyviä. Niin onkin. Mä en pitkään aikaa syönyt meidän itse tehtyä lihapullia. Juu. Om nom nom. Ja energiajuomat päälle. Hän juo pitkään. Nauttien. Anteeksi, mikä maisuuteen.
kuinka moni poistaa tämän yhteisön takia mun Facebookista sikamaisuutta. Niinpä. Ei vaan, hauska juttu. Mutta ei, tämä oli tämmöinen ruokasetti tässä. Tilatkaa mut teille kotiin tekemään ruokaa. Kyllä. Mä oon tuntipalkkaan sellainen 50€. ja sit tietenkin, kova hinta. Tietenkin maksatte einekset. Ja viski tai rommipullo pitää olla pöydässä. Ehdottomasti. Tai punaviiniä. Punaviiniä, joo. Ei mitään semmoisia, en mä juo edes. Niinpä. Joo, mutta kiitos kun katsoit tämän videon. Tää oli oikein... Toivottavasti sullekin tuli nälkä ja haluat myöskin tehdä tätä samaa ruokaa. Tää on erittäin helppotekoinen ruoka myöskin. Käykää seuraamassa mua muuten Instagramissa ja YouTubessa ja Facebookissa myöskin. Ja kaikki blogia lukemassa. Mä laitan ne tähän johonkin ne mun jutut. Juh. Sitten. Mutta kiitos vielä ja nähdään ensi videolla taas. Hei hei! Heippa!